Thank you.
vicious Emery's supremacies. Such live now, live outside the presence. That's nice. When you give, you always get back. But when you take, the mirror lands. Got lessons and lessons and prices in between. The mirror lands. Got history and it's got her story. Thank you.
Yeah.
Mulla on my own ekat levyltä. Kuinka... Thank you.
Jukan legendaarinen käden heilautus. Ota suudelleen. Jukka heiluttaa kättä. Siinä on kuinka lisävytti toiseksi. Sitten meillä on tämmönen Nana Muskurin näköinen mies. Nimeltä Jukka Jylli. Joo, kiva. Kiva olla täällä. Älä puhu paskaa. No niin, tää mies, joka tässä alkoi koko ajan päätellä. Leo Parti. Se on tosi makea näpi, sillä on taskoja kaikki. Tee nyt parhaan, sun on pakko vittua takaisin. No niin, tota. Sit se laittoi ton lakin pääsen, kun se kadustuksella leikatti hiuksensa. Mä en sano hyppi, jos ei ole rohkeutta siihen. Petri Valli! Se on kova jättä kuitenkin. Älä naurata. Sit on tää yksi, joka on aivan sekopää. Edellinen ammatti oli strippari, mutta sitten se vaihtoi rumpuihin, kun alkoi kyllästyttää. Tää oli pöysää! Oi! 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 Mä en oo vielä ei! En mä nyt enää jatko. Mä oon vielä epätynyt tuohon strippaan. Se on oppinut puhumaan muuten. Täällä on laulu vetkin alussa. Laistaa voi ilitoida. Mitäs on keksitty musta jotain ilkeä, että voi soittaa joku kappale? Ei tarvi keksi mitään, riittää joku kattoa sua. Se riittää joku kuuntele. Rummussa Sami Kuoppamäki! Thank you.
Niin huomasti nyt hypättiin Trilogyn piiriin. Tai siis koko ajan ollaan oltu Trilogyn, koska nyt tultiin niinku kolmannelle osalle. Joka sinne Trilogyn. Tuosta ei sit välttämättä tarvitse tajuta mitään. No ei, niin ei nääkään tajua. Eikä mäkään itse asiassa tajua yhtään mitään, mutta ei se mitään. Jos haluaa. Tai hemmetin naskaan, niin mennään mukana vaan. Thank you.
against the tech, it's a sweet harmony. They're just a tech, it's a sweet harmony. They're just a tech, it's a sweet harmony. Thank you.
pääsiäinen missä muualla. Thank you.
Thank you.
Tää alkaa tämmönen basisti AY-liikki, että alkaa olla tällasia, että jossain vaiheessa tulee lakisääteinen. Thank you.
Jussi! Jukka Jylli! We'll be right back.
Thank you.
Oh,
Kiitoksia paljon. Huomenna jatketaan lisää. Paljon. Tervetuloa huomenna uudelleen. Sitten soitetaan vähän muutamaksi, kun väännetään vähän kovereita ja kaikkea sellaista kivaa. Hyvä. All right. Kiitos, Jukka Jylli, Sami Kuoppamäki, Petri Haavi, Laura Mallikirna, Risto Laakkonen, Aito Mäkihyppäjä. Hieno juttu! Hieno juttu! Kiitos.